Tuolla tuollakin käytyä Twistissä. Se on yksi näistä 3 museosta täällä. Istefoss. Norjassa, Oslosta ihan pikkusen pohjoiseen. Ja toi kyllä tästä tekotaiteellista paskaa jälleen kerran. Ihan ulkoa kivan näköinen. Kaikki näyttää ihan siltä niin kuin olisi annettu maailman suurin sorvi jollekin. Ja sitten se on sattuma lukugeneraattorilla tehnyt sen G-koodit. En kyllä menisi sinne, jos olisi tiennyt, mitä siellä on oikein taas odotettavissa. Kyllä niin kuin vierailusuositus. Kyllä tänne kannattaa käydä. Jos olet insinööri, niin tänne kannattaa varata aikaa 2-3 tuntia. Jos sulla on puoliso mukana, joka ei ole yhtään kiinnostunut mistään vanhasta teknologiasta, sähkömoottoreista, miten asioita valmistetaan, miten asioita tehdään, niin sitten kyllä kaiken saa kierrettä tunnissakin. Ensimmäiset museot, ne tuntuu todella ahdistavilta ja tylsiltä. Mutta jos haluat niinku rauhaksen kiertää ja tutustua asioihin ja ymmärtää, miten ennen vanhalla teknologialla on tultu toimeen, miten on saatu tehtyä asioita, niin silloin 3 tuntia menee täällä hyvinkin näitä kaikkia putkia ja tiivisteitä rapsuttaessa ja ymmärtäessä, että miksi nämä vanhat tiivisteet näyttää tältä ja uudet tiivisteet näyttää sitten siltä, miltä ne nykyään näyttää. Ja mikä on se teknologian evoluutiokaari siinä. Mitä asioita on tapahtunut materiaalitekniikassa, että ollaan päästy eteenpäin. Iso donitsi vedessä. Ja täällä on kyllä niin kuin jokaisella jotakin. Siinä mielessä kyllähän kannattava käydä.